Joo, eli huutokauppakonseptista oli tarkoitus puhua. Eli se, mitä mä tänään nyt esittelen, on meidän ehdotus tähän Helsinki Energy Challenge-kilpailuun, joka oli yksi näistä voittavista ehdotuksista. Ja nyt ensinnäkin mä oon vaihtanut työpaikkaa tämän jälkeen, eli tämä, mitä mä esittelen nyt, niin mä oon VTT-nimissä tehnyt, mutta tällä hetkellä mä oon nyt siirtynyt tuonne Flexence Oylle. Muita tässä tiimistä oli mukana Sykestä, Karolina Auvinen ja Hannu Savolainen, VTT:stä oli myös Tomi Lindroos ja Hanselista Pasi Tainio sekä Aleksi Lumijärvi ihan omana asiantuntijana. Ihan 2 sekunnin mainoskatkos, eli Flexence, energia-alan startup, joka keskittyy näihin joustaviin energiaratkaisuihin, jotka hybridiratkaisuihin, ja ollaan sekä projektikehittäjä että osarahoittajanakin, että näin, ei sen enempää. Jep, Helsinki Energy Challenge oli varmaan kaikille tuttu, eli siinä asetettiin se tavoite, että miten Helsinki pääsee eroon hiilestä nopeasti, eli 2029 mennessä tartuttiin haasteeseen ja alettiin sitten pohtimaan, että jahas, miten tämä temppu oikein tehdään. Tehtiin kaikenlaisia mallinnuksia, mistä mä kohta kerron vähän lisää. Ja se, mitä me tuossa tultiin aika nopeasti siihen, että kyllä teknisiä ratkaisuja on, mutta miten saadaan nämä nopeasti toteutumaan? Ja miten tiedetään nyt, mitkä tulee olemaan ne kustannustehokkaammat ratkaisut 10 vuoden päästä? Ja siitä heräsi tämä ajatus siitä, että jos me ei ehdotettaisikaan tiettyä teknistä ratkaisua, vai enemmän sitä menetelmää, miten parhaat ratkaisut saadaan käyttöön nopeasti ja joustavasti. Ja erityisesti se, että mitä Helsinki voi tehdä, Helsingin kaupunki. Eli ei puhuta nyt sitä, mitä Helen voi tehdä, vaan nimenomaan Helsingin kaupunki. Mä vähän kiiruusan, kun mä katson tätä kelloa, niin näin. Jep, eli energiamallinnusta, Tomi Lindroos, VTT:ltä oli hurja mallintaja, ja tässä käytettiin tätä VTT:n Backbone-energiamallia, joka on tämmöinen avoimeen lähdekoodiin perustuva malli. Nyt mä en valitettavasti ole niin syvällä tässä itse mallinnustyössä, mutta tämän mallinnuksen perusteella siis saatiin erilaisia skenaarioita näistä ratkaisusta, että miten saadaan, kuinka paljon sitä uutta tehoa tarvitaan, ja mitkä olisi ne erilaiset ratkaisut ja mitä ne maksaa, kuinka paljon päästöjä siitä syntyy. Ja se, mitä meillä oli niin kuin lähtökohtana, oli tosiaan se, että kivihiili pois vuoteen 2030 mennessä, ja sen lisäksi me tehtiin myös tarkastelu, mitä ei ollut kilpailuvaatimuksena, mutta tämä, että miten me saadaan päästöt vielä alemmas, eli -80% nykyisestä elinkaaripäästöt, sekin sitten tuossa mallinnettiin. Yksi asia, mitä tuotti meille vähän päänvaivaa, oli se, että siinä kilpailuehdotuksessa oli annettu tietty energian kulutustaso, mitä oli pakko käyttää. Ja tämä kulutustaso perustui kaupunkiin niin kutsuttuun Energirenaissance-ohjelmaan, joka on erittäin kunnianhimoinen. Ja se, mitä se foreseen, siis se, mitä kuvitellaan, että se kulutus tulee olemaan, on erittäin, erittäin alhainen. Eli tässä voidaan nähdä nyt näistä kuvista. Tämä ylempi tässä on siis tämä energiaskenaario. Tämä vasemmanpuolinen suora linja kuvastaa niin kuin toteutunutta, tai ei kun tämä, anteeksi, tämä punainen tietenkin toteutunutta kulutusta. Ja sitten on tämä sen energiarenessanssi-skenaarion mukainen kulutus. Nämä vaaleanvihreät on sitten kylmä talvi ja lämmin talvi, se erotus siinä. Sitten kun me tehtiin taas mallinnuksia sen perusteella, että kun me oletettiin tietty energiatehokkuus parantaminen, joka oli ollut se nyt 11%, apua nyt, mä en muista oliko se vuodessa, mutta kuitenkin erittäin paljon energiatehokkuus parantamista rakennuksissa ja se, että kiinteistökanta kasvaa koko ajan, asukasluku kasvaa aika kovaakin vauhtia Helsingissä, niin me tultiin tämmöisen kuvan, joka on tässä oikealla. Eli melko tasaisena itse asiassa pysyy tämä kokonaiskulutus.
Eli jos katsoo kylmää talvea, niin 8 terawattituntia olisi se kokonaisenergian tarve, lämmön tarve, anteeksi, ja tämän energia tämän kilpailun vaatimusten mukaan meidän piti laskea tuon 5 terawattitunnin mukaan, niin tämähän on ihan valtava ero. Niin me sitten päätettiin, että me, totta kai meidän piti vastata siihen kilpailuvaatimuksiin, mutta me sen lisäksi kerrottiin myös, että by the way, niin tässä tällä huutokauppamallilla voidaan myös tehdä enemmän ja tämän meidän niin kuin current trends-senaarion mukaisesti. Näin. Ja parhaiten se näkyy tuossa, kun alla siinä nähdään, kuinka paljon sitä lisäkapasiteettia tarvitaan, niin tuo keltainen, noi keltaiset osiot on tosiaan se kapasiteetti, mitä tulisi huutokaupata. Ja niin kuin näette, niin tuossa on ihan hurja ero noissa luvuissa. Näin. Mutta tosiaan anyways, niin hiilestä päästään eroon ja lisäksi toi oranssi on toi maakaasu, niin sekin poistuu tuosta. Me ei lisätty meidän ehdotuksessa bioenergiaa, mutta bioenergia on mukana siinä mielessä, että siinä oli tämä jo päätetty bioenergiainvestointi Vuosaareen, niin se on siinä mukana. Tämä keltainen nyt tämä huutokaupattava tuote, se ei tässä vaiheessa ota mitään kantaa teknologiaan, että millä tavalla se, mikä teknologia siinä on takana, mutta palataan siihen ihan kohta. Sitten me lähdettiin jakamaan tätä huutokauppamallia kahteen kategoriaan. Eli meillä oli se ajatus, että haaste on niin valtava, kun samalla kiinteistökanta kasvaa, asukkaita tulee lisää, hiilestä pitää päästä eroon ja aika on todella vähän. Niin me päädyttiin siihen, että meidän pitää samanaikaisesti saada pois kulutusta verkosta ja uutta puhdasta tuotantoa siihen verkkoon. Muuten tämä homma menee tosi vaikeaksi tässä aikataulussa. Niin tämä kategoria A on kiinteistö tai alueet, jotka ei kytketä verkkoon. Joko kytketään pois verkosta tai sitten, että on uusia, jotka ei tule verkkoon ylipäätään. Niin niille, tämä kategoria A, niin niille ikään kuin kilpailutetaan huutokauppamenetelmällä tämmöinen preemio, joka olisi kertakorvaus per asennettu teho. Ja sitten kategoria B, joka selvästi olisi tämä niin kuin isompi osuus tästä kokonaiskapasiteetista. Ja silloin puhutaan siitä, että tuotetaan energiaa, joka syötetään verkkoon. Ja se, mitä siinä huutokaupataan itse asiassa, on preemio euroa per megawattituntia. Jep. Ja siinä ajatuksena siis siinä, että kun syötetään siihen verkkoon, niin meillä on se avoin kaukolämpötariffi, niin tämä preemio olisi siis sen päälle maksettava osuus. Ja tämä on periaatteessa suora tuki. Mutta toimijat sit tarjoaa, millä preemion hinnalla ne pystyy tarjoamaan. Tämä on nyt periaatteessa niinku homman ydin tässä. Miksi sit huutokauppata, niin me uskotaan vahvasti siihen, että tämä mahdollistaa sen, että se, siinä ajankohdassa se paras ja halvin ratkaisu valitaan. Siinä voidaan asettaa kriteereitä, miten halutaan periaatteessa. Eli voidaan valita, ei saa olla fossiilista polttoaineita. Voidaan valita, että ei saa olla polttoa ylipäätään tai ettei ole bioenergiaa. Ja sitten voidaan asettaa vaatimuksia teholle tietyssä lämpötilassa. Sitten voidaan siitä toimijalta myös asettaa vaatimuksia. Esimerkiksi, että on tila- ja vastuuasiat kunnossa ja on tietty määrä referenssiä ja niin poispäin. Että varmistetaan siitä, että toimija todellakin pystyy toteuttamaan nämä ratkaisut. Ja tietenkin siis CO2 ja laatukriteerit ja niin poispäin. Et mitä nyt sitten kullakin ajankohdalla koetaan niin kuin tärkeämmäksi. Ja kuka vaan melkein voisi osallistua tähän, että jos puhutaan siihen kategoria A:sta, niin voi olla ihan kiinteistön omistajia, miksei jopa ihan omakotitaloluokasta, mutta ehkä kuitenkin taloyhtiöt olisi ehkä enemmän relevanttia nyt
Helsingin osalta. Sitten tosiaan isot ja pienet energiayhtiöt, Helenkin voisi osallistua tähän. Erilaiset teknologiatoimittajat, mitkä maalämpöpumppuvalmistajat vaikka tai polttokennolaitosvalmistajat. Ja sitten energiapalvelujen tarjoajat voi myös olla niin kuin ikään kuin päätarjoajana ja sitten niiden alla on sitten nämä teknologiatoimijat. Että tämä niin kuin mahdollistaa tosi paljon erilaisia malleja. Se, mitä meillä oli yksi niin kuin tärkeä pääjuttu tässä meidän konseptissa, oli se, että nämä huutokaupat toteutuisi usein. Eli nämä kategoriat A ja B, niin molemmat toteutuisi 2 kertaa vuodessa. Eli kaiken kaikkiaan olisi 4 huutokauppakierrosta per vuosi. Ja se idea tässä, no tässä on 2 ideaa, niin yksi on se, että markkinat ei häiriintyisi niin paljon, kun on niin kuin tasaisesti tulee näitä huutokauppoja. Ja toinen on se, että näitä kriteereitä pystytään muuttamaan joustavasti. Ja paitsi se, että maailma muuttuu koko ajan, niin se, että opitaan näistä kierroksista myös, että joku homma ei toiminutkaan tai ei saatu tarpeeksi tarjouksia tai jotain vastaavaa, niin sitten niitä voidaan muokata melko tiheesti. Periaatteessa toi A-kategoria, sitä voitaisiin vaikka 2 viikon päästä jo käynnistää, eli se voidaan tehdä tosi pienmuotoisesti ja jos halutaan ikään kuin testata, miten homma toimii. En tiedä sitten, miten järkevää se on, mutta se on niin kuin teknisesti ihan mahdollista. Se, että miten kaupungin organisaatio tähän taipuisi, niin on sitten toinen asia. Sitten se B-kategoria, niin se vaatii nyt vähän enemmän valmisteluja. Siinä pitää pohtia myös noista liitännöistä, miten sinne kaukolämpöverkkoon liitetään ihan tekniset asiatkin. Ja se, että mitkä on ne järkevät rajat, mitä asetetaan sille huutokauppakierrokselle. Tässä on esimerkkitaulukko. Tässä on laitettu nyt rajaksi, että nyt huutokaupataan 20 megawattia tehoa. Ja sitten ollaan saatu 3 tarjousta, yritys X, Y ja Z. Ja ne tarjoaa ne tekniset ratkaisut, mitä tuossa taulukossa näkyy. Eli ensin on tämmöinen syvä kaivo, geoterminen ratkaisu, teho 15 megawattia. Ja ne tarjoaa sen preemiolla 10 € per megawattitunti. Eli ne lupaa, että ne syöttää sen verkkoon ja saa paitsi se sillä ehdolla, että saa sen kaukolämpötariffin lisäksi 10 € per megawattituntia. Sitten on yritys Y, joka tarjoaa polttokenno CHP-ratkaisua, joka lämpöteho on 3 megawattia ja toi preemion hinta 12 €. Ja tämä viimeinen on 8 kappaletta, 2 kilometriä syvää lämpökaivoa ja lämpöpumput tietenkin mukaan, jonka kokonaisteho, lämpöteho on 4 megawattia ja hinta 8 €. Jos tämä olisi tilanne, niin se mitä tässä hankittaisi, olisi se ensimmäinen ja kolmas. Niiden yhteenlaskettu teho on 19 megawattia, mutta sitä keskimmäistä ei osata, että se menee yli sen rajan ja se oli se kallein preemio. Periaatteessa voisi pohtia, että annettaisiko mahdollisuus neuvotella sen yrityksen Y:n kanssa, että pystyisi ne tarjoamaan pienempää ratkaisua, mutta todennäköisesti ei suoraan niin kuin samalla hinnalla ainakaan, koska eihän ne hinnat niin kuin lineaarisia ole ja ehkä niillä ei ole laitteistoakaan niin kuin siihen koko luokkaan. Tässä on kuva, ei ole kauhean kaunis. Meillä oli vähän kiire siellä loppuvaiheessa, kun me tätä tehtiin. Tässä on siis vähän ajatusta siitä, että miten tämä koko homma menisi. Eli aloitetaan tuossa ylhäältä, niin ensin asetetaan tietenkin ne kriteerit siihen huutokauppaan, sitten käynnistetään se itse huutokauppa, ja nämä punaiset laatikot on tällaiset tukitoiminnot, ja mä palaan niihin ihan kohta. Sitten käydään läpi nämä tarjoukset, valitaan voittajat, ja sitten ne implementoidaan. Helppo homma, näin teoriassa ainakin. Sen jälkeen sitten käydään läpi, että okei, mikä on tänään hetken kulutus ja tuotanto siinä koko järjestelmässä, ja tähän käytetään taas niin kuin mallinnusohjelmia avuksi, ja sen perusteella tiedetään, että missä mennään sen kokonaisuuden kannalta, kuinka paljon pitää vielä huutokaupata. Ja samalla saadaan se tieto, että millä tavalla halutaan näitä kriteeristöjä muuttaa siihen seuraavaan rundiin.
No nämä tukitoimet, niin yksi tärkeä olisi tämmöinen niin kutsuttu energiakartta, eli että löytyisi yhdestä paikasta tietoa, mihin voidaan asentaa erilaisia laitoksia, mihin saa porata, miten syvälle, mihin saa kytkeytyä lämpöverkkoon ja sähköverkkoon. Todennäköisesti tulisi kyseessä aika paljon lämpöpumppuratkaisuja, eli tämä sähköverkon kytkentä on hyvinkin relevantti asia. Ja sitten nämä isommat hukkalämmönlähteet löytyisi myös tästä kartasta. Eli niille toimijoille olisi yksi paikka, mistä ne saa nämä kaikki lähtötiedot. Tällä hetkellä aika paljon löytyy jo. Löytyy aurinkopotentiaalikartta, löytyy geoenergiakarttaa ja niin poispäin. Mutta nämä on niin aika hajallaan kuitenkin. Ja mä tiedän, että on selvitetty myös hukkalämmönlähteitä, mutta en tiedä, miten laajasti se on saatavilla kaikille. Sitten niille, jotka osallistuu tähän huutokauppaan, niin se pitää tehdä niin helpoksi kuin mahdollista. Pitää olla valmiit sopimuspohjat. Pitää olla nopeat luvitusprosessit. Pitää olla neuvontapalvelu, joka neuvoo niitä sen koko prosessin aikana. Että tästä ei saa tulla liian vaikeaa. Silloin tämä koko idea hajoaa. Ja sitten pitää olla selkeät kytkentäspeksit, miten tuohon verkkoon liitytään. Että tässä on kyllä, niin kuin mä sanoisin, että toi luvitusprosessin nopeuttaminen on kyllä ihan A ja O tässä hommassa. Että tällä hetkellä kestää kyllä ihan liian kauan, jos jotain vähän erikoisempaa halutaan, tai ei edes erikoista, mutta jo jotain syvempää kaivoa, niin kestää liian kauan. Tämä on vähän sekavan oloinen kuva, ja mä huomaan, että mun aika on loppu, niin mä en nyt ehkä mene tähän, mutta te voitte tutustua tähän sitten, kun tämä materiaali varmaan teille tulee. Tämä vaatii nimittäin vähän pohtimista ennen kuin tämän koko kuvan tajuaa. Näin, eli mä en mene siihen sen enempää. Jep, tuossa on linkki, missä meidän ja kaikki muutkin ehdotukset löytyy, niin kehotan tutustumaan niihin. Kiitos. Kiitos, Osa. Ja nyt onko kysymyksiä ihmisillä esittää, kun tämä on hyvin mielenkiintoinen lähestymistapa. Ja sillä aikaa, kun nämä täällä lämmittelee ihmiset näitä kysymyksiä, niin miten Osa tämä jatkuu tämä Henrik Energy Challenge, kun sehän ei nyt niin kuin päättynyt tuohon, että ne vaan esitettiin, niin mitä sitten tapahtui, kun ne palkitut niin kuin kerrot julkistettiin? No sitä tässä odotellaan. Siis se ei ole vielä mennyt eteenpäin. Ne ei ole kauhean nopeita, että siinä mielessä mua kyllä hirvittää tämä aikataulu kokonaisuudessaan, mutta on sovittu ainakin yksi jatkopalaveri aiheesta, eli kyllä nyt jotain ainakin on näkyvissä. Mutta kyllä niin kuin täytyy sanoa, että hidas touhu on. Täällä ei näy keneltään mitään kysymyksiä, täältä tuli yksi. Tuo Petri kysyy sinulta, että kenen vastuulla olisi markkinapaikan pyörittäminen? No periaatteessa näkisin, että se olisi kaupungin vastuulla, mutta kaupunki voisi hyvin ostaa sen palveluna myös. Mutta siis vastuulla, kaupungin vastuulla, anyways, niin näin. No sitten jos täältä ei tule näitä, niin no joo, ehkä me ei mennä siihen sun haikeaseen kalvoon, se nyt näyttää aika vaikealta. Se on hieno kalvo. Kun te lähditte tätä ajattelemaan, siis itsekin olen sitä mieltä, että tämä on mielenkiintoinen aihe ottaen huomioon just, että tämä lämmön hinnoitteluhan on tietyssä mielessä varsin niin kuin fiksattu, ja että sen niin kuin uudistaminen niin on hyvä juttu, mutta mä en sitä jatka sitä enempää, koska Tuomas kysyy että mistä budjetista kaupunki ostaa, ja onko lakipuoli mietitty Kuntaliiton kanssa. No siis siinä näytti Pasi olevan mukana. Joo, mä just vastaan tuohon jälkimmäiseen ensin, eli lakiasiat on huomioitu, että Pasi Tainio Hanselista oli mukana, ja me ollaankin tosi tarkkaan pohdittu, ettei mennä ehdottamaan jotain, mitä ei ole niin kuin laillista. Mistä budjetista kaupunki ostaa? Mä en tiedä, mitä tuossa tarkoitetaan, mutta siis
kyllä mä näkisin kaupungin budjetista, eli veronmaksajathan tämän ostaa, mutta mehän laskettiin, no vaikea, että se nyt on laskea, mutta se arvio, mitä me tehtiin, niin ei se kovin kallista loppujen lopuksi ole ollut, mutta siinähän on kyllä tosi paljon oletuksia, ja nyt mä en valitettavasti muista, mihin lukuun me päädyttiin, mutta sanotaanko näin, että siis laki on olemassa, että hiilestä pitää päästä eroon. Se on niin kuin, se ei ole vaihtoehto olla tekemättä mitään. Ja kaikki, mitä, kaikki maksaa. Näin, mutta tämä mahdollistaa ne ikään kuin kustannustehokkaimmat ratkaisut. Tarkoitan, että Helsingin tapa vaatii, että siunaa jotain miljoonia lisää rahaa. Joo, niin varmaan vaatii. Mun täytyy nyt sanoa, että mä en ole niin hyvin perillä, miten noi Helsingin raha-asiat ihan käytännössä menee. Joo, ja tämähän on asia, mitä varmasti hidastuttaa tämän homman niin kuin käynnistämisen. Joo, mä en osaa tuohon vastata valitettavasti. Tämä olisi syy, miksi olisi kiva päästä juttelemaan niin kuin jatkosta sitten kaupungin kanssa, koska siitähän se selviäisi sitten, että